Huomenta vaan. Taas maanantai. Ei kyllä pätkääkään kiinnosta. Jalka, kun se alkoi märkimään perjantaina töissä, niin äsken sitä putsailin. Siis ihan vaan hyvin hellästi. Niin siitä lähti koko rupi irti. You have same job as I do. Yeah. Little bit exercise. Yeah. How was the Purapa? Yeah, was okay. Was like always. Always the same program. Ah. Every year the same. Okay. Same program. But twice I was there on Friday and Saturday. Maybe they have to change something for the while. Yeah, they had a big break due to COVID. Ne? Now the first time again, back to the culture. Eh? That was the headline for the party, and was okay. Eh? Was okay because you meet many people you long time no see. Eh? Yeah. From other clubs and so that was okay. But the program and so on, it's after a few hours is boring. maybe next time they have to change something new. Yeah, because it makes the thing more interesting. Ai vittu. Paskaa taas joka paikassa. Mä haluan kyllä piruuttani kokeilla tota vanhan näytön navigaattoria, kuinka hidas se on tällä kertaa. Kyllähän järkyttävä hidas on. Sitten kun rupee navigoimaan, niin se on samanlaista laatikkoa. Sekö jämähti siihen? Jaha, nyt se sammu koko naavi sitten. Tosi hyvin toimii. Ihan turha värkki. Ei edes 10 minuuttia pitää niinku odotella, että tää edes lataa itteensä. Niin. Joku kysyy, että minkä takia mä vaihan johonkin, tai ylipäätään on joku. No niin, nyt ollaan jo merellä. Joltain tosi hyvä kysymys oli kyllä. Miksi tämmösiä? Piti vähän niinku tyhmänä. Kyllä mun mielestä kannattaa jo sieltä kiviluolasta tulla tota niin tälle 2023 luvulle. Tämähän pelaa hyvin. Jos nyt joku ymmärtää, miksi mä haluan vähän nopeamman näytön tähän, niin mä oon ihan tyytyväinen. Mä en tiedä, miksi tää näyttää yökuvana, mutta ei kyllä haittaa ollenkaan. Joo, let's mennä. Tosiaan niin, vaikka mä nyt tuolla reissuvideolla sanoinkin, että ei noita soittoja ton Taran kautta, niin jos mut haluaa oikeesti niinku tavata, mä kunnioitan enemmän sitä, että ollaan selvinpäin, laitetaan ensin viestiä vaikka sähköpostilla tai Facebookin Messengerillä. Kysytään, koska tämmönen on ok, koska mulla on omaa aikaa erittäin vähän. Päivät menee töissä ja viikonloput menee aika paljon videoita tehdessä ja videoita editoidessa. Eilenkin niin editoin 3 videoa. Siinä oli yhteensä 4 tuntia, tai vähän yli 4 tuntia oli materiaalia. Niin jos ajatellaan, että mä oon editoimassa, mun pitäisi lähteä sitten käymään jossakin tapaamassa ihmisiä. Se on kaikki sitten taas mun editoimisesta pois kautta vapaa-ajasta. Tietysti töiden jälkeen on ihan ok, eli 8 jälkeen illalla, kunhan se on vaan etukäteen sovittu. Ja mä tietysti ymmärrän pikkusen sitäkin puolta tavallaan, että seuraajat tai yleensä, jotka mun videoita katsoo, niin kyllähän ne tuntee mut videoiden perusteella. Mut mä en tunne ketään juurikaan, ellei mä oon jutellut tuolla vähän pidempiä aikoja. Se olisi vähän sama, kun mä soittaisin summissa puhelinluettelosta jollekin, että hei, mä tiedän sut, että lähdetään kahville. Tai jotain sen tyylistä. Se on ihan sama asia. Mielelläni aina tapaan ihmisiä, mutta ne pitää olla etukäteen sovittuja. Ja sit niinku mä oon sanonut, että jos mut nyt pongaa tuolla jossain kylillä, niin voi tulla juttelemaan, vaihtamaan sanoja. Ei mua haittaa yhtään, mutta siinä kannattaa muistaa se, että todennäköisesti pääsee sitten mun videolle. Onpas täällä taas meteliä.
Mut siis joo, jos mä nyt siinä kuvaan sillä välillä, niin toki voi sanoa sitten, että jos videolle ei halua tai ei halua näkyä videolla, niin sit pitää vaan sanoa, että ei mielellään laiteta videolle, niin mä sitten leikkaan ne pois. Tosiaan niin pyyntö on näin, että etukäteen sovitaan tapaaminen, mikä se keskustelumuoto nyt sitten onkaan, ja selvinpäin. Mut joo. Ja sitten, että mulle soitetaan humalassa ja sit kehdataan vielä ruveta vittuilemaan, että mä oon ostanut Mazdan, ja ei näin. Ei todellakaan. Jahan navigaattori lakkas taas pelaamasta. Vitsi, kun mä en muista sitä yhtä kommenttia, miten se tasan tarkkaan meni. Kuitenkin jakso tillittää, että minkä takia jotain Android-näyttöä auto. Mä en näe yhtäkään syytä, minkä takia ei. Siitä on monta hyvää hyötyä. Mä pystyn puhelinta käyttämään kaikkeen muuhun. Ei tarvii käyttää sitä tohon navigointiin. Sit siinä voi jakaa näytön. Eli voi pitää puolet navigoinnissa ja toinen puoli vaikka emäntä kattoo Netflixiä tai mitä nyt kattookaan, tai sit se tekee töitä sillä. Kaikki on mahdollista. Mulle on vaan tärkeintä saada semmonen värkki, että mä pystyn oikeesti käyttämään sitä navigointia, että mun ei tarvi puhelinta käyttää siihen ja kuluttaa puhelimen akkua siihen, ja sitten taas, että jos mulla on puhelin navigaattorina, niin jos mä avaan välillä jonkun toisen applikaation, minkä nyt sitten avaankaan, niin toi navigaattori sulkeutuu siellä taustalla sitten itekseen. Sitten mä joudun taas aloittaa kaiken alusta ja pistää navigoinnit päälle. Ja sitten jos tarvii olla jossain niin kuin tiukassa tilanteessa, niin, ja mulla ei se navigaattori toimikaan, niin mitä vittua sitä sitten tekee? Olisin mä voinut ostaa kunnon Karminin tai jonkun TomTomin navigaattorin tohon koelaudalle, mutta samalla rahalla saa tommosen Android-näytön, millä pystyy tekemään paljon muutakin järkevää. Ja etenkin sitten, kun mä välillä pidän noita live-striimejä ajaessa, kun mä oon reissannut, niin mun ei tarvi yhtä aikaa pitää live-striimiä puhelimella ja yrittää pitää navigaattoria päällä. Ei tuu mitään. Eli jos tämä luolamies nyt vähän yrittää ajatella näitä asioita tolleen niin kuin isommalla skaalalla ja yrittää saada noi pienet palaset jotenkin niputettua päässänsä, mä melkein lupaan, että sieltä löytyy semmonen aha-elämys, että perhana, toihan on hyvä idea. Tietysti en voi vannoa, ei toimi kaikilla. Ja mä en yleensä osta mitään silleen niin kuin suin päin, että pitää olla ensin semmonen konkreettinen oma kokemus, että mikä on hyvä, mitä mä tarviin ja mikä toimii mulle. Esimerkiksi toi uusi kamera, vaikka toi vanha kamera nyt olisi menetellyt vielä, niin toi uuden kameran osto oli pitkään harkittu teko. Mä kävin kaikki läpi, mitä sillä pystyy tekemään ja auttaako ne niin kuin mua tässä tupettamisessa tai ylipäätään kuvaamisessa. Monta hyvää asiaa tuli nyt tossa, että minkä takia ei tarvi menettää hermojansa, kun ei tarvi lopettaa kuvaamista kesken ja sit vaihtaa vaikka etunäytöstä takanäyttöön tai toisinpäin. Vanhassa kamerassa ei pystynyt tekemään sitä. Sitten tossa on myös paljon uusia juttuja. Ja jos haluaa tehdä, en mä nyt paljon tee noita hidastusjuttuja, onko tehnyt oikein tarkoituksella yhtäkään vielä, niin siinä saa freimejä per sekunti aika paljon, jos haluaa tehdä jonkun hidastuspätkän, mutta se nyt on ehkä enemmän tonne moottoripyöräajoon se hidastus, jos löytyy jotain makeita kuvakulmia tai muita. Tosiaan lauantai-video piti jakaa kahteen eri videoon, koska siitä olisi muuten tullut 50 minuutin video. Ja mä vähän luulen, että sitä ei olisi tullut katsottua niin montaa kertaa tai niin pitkään kuin että se tulee kahdessa osassa.
Ja nyt tuossa on pieni harkintaa lähteä yhtä baaria vähän kuvaamaan. Ja tietysti siinä pitää vähän etukäteen sopia, että saako häntä haastatella ja muuta tämmöistä. Että en mä nyt oikein muuten näe mitään järkeä mennä jotain baaria kuvaamaan, jos ei siellä voi haastatella omistajaa. Ja mä en ole koskaan tehnyt vielä videoa enkä haastatellut suomalaisia yrittäjiä täällä. Että tämä tulisi olemaan niin kuin sitten ensimmäinen kerta, jos se nyt tästä toteutuu. Täällä on ihan järkyttävä määrä nyt turisteja. Voi herranen aika. Niitä tulee kyllä ihan niin kuin joka kulmasta. Ja navigaattorikin päätti taas, mutta nyt se ei enää navigoi mihinkään. Eiku niin, se sammuu välillä. Joo. Antaa paskan olla. Turha yrittää. Tällä viikolla tulee toi uusi näyttö todennäköisesti. Tähän näin mihinkään ei saa. Kato kissa. Ei saa parkkeerata, mutta tosta ei oo oikeastaan ikinä mitään kulkua. Se on pari tytärtä on tuolla. Savadikap. Tekis mieli jäädeen. Mut täällä on niitä hyviä. Hyviä mehujäitä. On vähän niinku mäkmehujä. Tai itse asiassa tasan tarkkaan niinku mäkmehujää oli aikana. En mä tiedä onks niitä enää. Mut ihan saman makun. Todella hyvin. Soodaa mulla on töissä. Vähän energiaa ja... No voi perkele. Eiks täällä oo enää sinistä? Ei oo. Ei oo sinistä Gatoradea. LMK Leg Box. No niin, eikä täällä on mun sandwichejä. Tähän mä söisin tänään. Voi elämän karkkeen. Kai se on nää sitten. Sä muukaan auta. Lattejen jai. Vaan noin. Ja muistakaa olla täällä ystävällisiä ihmisille, niin todennäköisesti nekin on vähän ystävällisempiä. Tuo olisi aika edullinen. Harmi vaan, kun se on Nestle. Mulla on Nestle bannissa ihan kokonaan. Eikös Suomen valtio on myynyt Nestlelle noin pohjavesioikeudet moneksiko miljoonaksi vuodeksi. Tosi fiksu. Olisiko pitänyt itse kenties tehdä rahaa siitä, eikä antaa jonkun Nestlen sotkeutua siihen. Kaupunki häp. See you tomorrow. Tavarik häp. Red BB Goo. Siellä meni apina-auto, eli poliisiauto, missä on verkot lavalla, et ei pääse ihmiset karkuloimaan. Katsotaan, onko meitsille minkäänlaisia paikkoja tuolla vapaana. Todennäköisesti ei. Joutuu jättää vähän kauemmas. Muistakaa avata varovasti ovet. Kyllä täällä tarkenoo hyvin nyt. Ja reppu painaa varmaan 50 kiloa. Meillä on kaikki. Kyllä niin linnun paskas taas toi auto. Ja ei ne näköjään pasko sieltä ylhäältä, vaan ne tulee siihen auton katolle paskomaan. Eli ainut konsti on välttää se, niin on pistää toi suoja siihen auton päälle. Ei sitä oikein muuten pysty. Tämmöstä. Siinä nyt näitte vähän ikävämpää puolta täällä. Eväät jää kaappiin. Koppiin ilmastointi päälle. Nyt pitää olla todella varovainen ton jalan kanssa tai ton haavan kanssa. Ja vain.
Pitää tehdä tätä loppuviikko tuolta kotoa töitä. Alkaa toi haava olemaan sen verran kipiä. Joo, pitäis toi vanha Jussin kohta tulla tähän tuomaan mun Suomi-ostokset. Sitten mä lähden kotiin. Varmaan hetki jauhetaan skeidaa ja... On kyllä niin tolkuton väsy. Emänällä ollut hammaslääkäristä asti ihan jäätävä päänkipu. Eikä se suostu mennä minnekään. Emännälläkin ne hampaat on kyllä ihan hyvässä kunnossa, että ne on aika suorat mun mielestä. Silti se käy niitä rautoja väännättämässä koko ajan. Sitten se meinaa vielä sen jälkeen uudestaan. Ei mun mielestä mitään järkeä, kun sit sillä on joka päivä joka paikka kipeä päästä ja hampaista ja suusta ja nöy. Ei mun mielestä pitäisi niin kipeät olla, sillä pää räjähtää kivusta. Et mun mielestä joku ei ole nyt ihan oikein. Mutta kun ei se, sen mieltä ei saa muuttumaan. Mä sille sanoin eilen jo joskus kahden aikaa, että voidaan lähteä ihan hyvin nyt johonkin hampalääkäriin, että ne vois katsoa, että minkä takia sillä sattuu niin paljon. Tai vähän löysätä tai jotain. Ei. Koira tarvitsee valon, kun se käy paskalla. Minkäs se Jussi nyt jäi? Mut tietysti vanhuksella menee vähän kauemmin ajaa. Sen aikkonen, mikä tossa oli, kun mä tulin töihin, niin se on aina vaan tuolla samassa paikassa makaamassa. Mut ei sillä nyt ihan huonosti mene, kun sillä on kuitenkin puhelin ja sit sillä on puhelimessa virtaa ja rahaa, että se pystyy soittelemaan kyllä ja räplää puhelinta. Ei mennyt kuin 20 minuuttia sun U-käännös. Kävikö seiskas? Siis tuolla. Eikö menikö sä tosta, kun sä piipitit? Joo, mä tuututin sun. Mä kävin himasta. Eli sulla on tuolla jossain? Joo, siis siinä toi, just siinä vähän tota noin... No sen, siinä on ne kolme taloa näin, siinä seiskan vastapäällä, missä sä käyt. Niin. Tää on niinku se iso, mikä on siinä niinku Beach Roadin ja Second Roadin välissä. Jaa. Siinä on, siellä on vähän ekstroja. Katsotaan, mitähän mä oon sulle velkka. Mä en tossa vastistellut, että sä oot tota velkkaa mulle kuusi isoa kaljaa. Hyi saatana. Mikä tää? Tää oli se löki. Joo. En mä tiedä minkälaista se on, mutta tota... Täällä varmaan nääkään niin, edes mitään. Muuta ei valitettavasti ollut saatavilla enää. Luomujuhla löki. No, kokeillaan. Muuta ei ollut saatavilla, ikävä kyllä. Ei jumala, teho! Joo, ja oikeanlaisessa pullossa vielä. Kyllä, muovipullo. Eihän täällä vittu mitään näe. Nää on parhaita. Joo, sattui silmään, kun metästin näitä klökejä, niin tota... Ne on vähän saanut siipeä. Ei mua haittaa. Sisältö on varmaan kunnossa. Voi perkele, se oli lasagne. No ei se haittaa. Mitä? Lasagnetti on parempaa. Mutta on kuvansa laitoit. En halua. Mä tarkistin vielä, että kun siellä oli lasagne, niin ton kuvansa laitoit. Jos on väärää, niin se on herra ihan oma. Vittu, nyt, nyt tarkastetaan tota niin hidastuskamerasta. Lasagnetti mun piti laittaa. Mihinkään mä oon se sulle laittanut? Ei jule. Voi vittu. Ei mulla oo sitä kuvaa ollenkaan täällä. S-kauppa, Knorr, vittu, lasagne. Ei kun niin, se oli linkki, joo. Se piti olla lasagnette. No, ensi kerralla sitten. Se on vittu S-ryhmän vika, saatana. Joo. Mä katoin vielä, kun mä olin kaupassa, että tota... Painoin sitä linkkiä, että mikä tota noin homma. Siellä oli tosiaan lasagne. Oi vittu! Täytyy vähän tota sitten fiksailla. No ei, mä voin jättää ne lasagnet pois ja ostaa tota niitä pieniä niinku makaroni. Niin, senhän voi tehdä ihan miten, niin miten voi. Lustaa. Ei tarvi olla tota välttämättä. Tai sitten murskaa noin. Ja työn sankarit näköjään vielä tota. Joo, siinä tuli tosiaan Jussilta mun tilaukset ja oli sitten 0,5 litran tehopullojakin.
muutama. Tuossa kyllä hirveä nälkä, mutta oikein tiedä mitä söis. Nyt voisi tehdä lasagnea, mutta ei jaksa lähteä käymään kyllä makrossa eikä piksissä. Kyllä tuolla pojalla vielä joku päivä kolahtaa. Come with me now. Come with me now.